on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin tapahtui. 16 vuoden osa-odotus on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päättynyt. 6-1 on taululla. Ja siinä on kertomusta Kaasanin miehelle, Kaasanin lahtia koivat miettiä, että Kalamies on heitä maalivahdille myös ensi vuonna. Näin se menee. Sikku Koivu on sananmukaisesti joukkueen sieltä hakemaan ja vie sen hetken kuluttua joukkueen suneiltavaksi. Vuoden 2011 finaali on päättynyt Suomen 6-1 voittoon ja katsotaan mitä tapahtuu nyt. Sitten alkaa kuulua.